Kimppapissa. Kimppapissa. Okei. Sulla nyt on muuta sanottavaa. Okei. Ei me nyt vielä sanota heippoja. Minä muistan tämän siihen loppuun sitten, että Okei, selvä. Ysäri, mitä se tuo teille mieleen? Kuinka paljon sulla on aikaa? Mulla on aikaa. Tästä voidaan keskustella. Mulla ei ole muuta kuin aikaa. Kovamuoviset tutit. Ai niin, ne keräiltävät tutit. Trollit. Se on, luki mulla täällä seuraa. Muistatteko te ne tikkaritutit? Joo. Siinä oli se semmoinen timantti. Siis sormustikkarit. Niin. Ja tutit. Niin. Ja sitten ne tutit. Oli semmoista, mitkä roikkuu kaulassa. Niitä on vieläkin. Mietin sellaisia synnärinkin. Siis ne oli vielä siinä semmoisessa muovisessa putkimassa. Niitä on vieläkin. Okei. Ai. No niin. Tuoksukumit. Joo. Niitä millä pyyhittiin niinku kirjoitusta. Sitten hekkumit. Niin. Ne on makukumeja sitten, mitä vanhemmalla käytettiin. Muistatteko te semmoisen kortonkin merkin kuin Magic? Muistan. Mutta oliko se Ysärillä? Eikö ne on vieläkin? Ne on nykyään. Eikä oo. On. Ne oli vielä semmosia monivärisiä. Siellä oli punaisia, sinisiä, vihreitä, jotain tällaisia, mutta ne oli ehkä 2000-luvun, koska me luulen, että en ole ehkä Ysärillä tarvinnut vielä kortonkia aika toivottavasti. Minä kanssa toivon, että et vielä ihan Ysärillä. Meinasin sanoa, että riippuu kenen kanssa tullut tekemisissä. Muistatteko nämä jojot, missä oli jonkun limumerkin logot? Joo. Makuhuulikiillot. Hämärästä. En me saanut meikata silloin vielä. Huulikirto oli meikkiä. Muistatteko te kuutsit? Ne oli semmosia Mistä revittiin, niin joo. Joo, ja sit niillä oli ehkä saattoi olla naama ja kädet. Joo. Siis niitä limanulliskoita. Ei, kun ne sellaisia pyöreitä. Semmosia Ei kun siis, kuminauhoja. joo, se semmonen pörrön Joo, juttu. just semmoinen. Joo, muistan. Tamagotchi. Oli 2000-luvun puolella. Eikä Ei ollut. Eikö ollut? Ei ollut. Ei ollut. Kun Mä me oon oli ollut niinku... 2000-luvulla, väitän, että mä oon ollut sen ikäinen, että mulle ei silloin olisi enää ollut Tamagotchi. Kyllä mulla oli vanhempana. Me ollaan 98 muutettu toiselle puolelle Suomeen ja silloin niin mun lapsuuden kodin naapuristytöllä oli Tamagotchi ja ne kävi aina sen luona pelaamassa Tamagotchia. Okei. Mä olisin melkein voinut vannoa, että se on 2000-luvulla. Ei. Se on Ysärin puolenvälin jälkeen. Mielialasormukset. Joo. Ja Mitkä värjäs sormet ihan Joo, vihreiksi. koska ne oli ihan rikkama. Ja sit oli myös ne huulipunat, mitkä otti värin siis omista huulista jotenkin lämmöstä sen. En oo ikinä kuullut. Joo, Myökään. minä muistan nää kyllä. Dear Eki, ystäväkirjat, lämyt, keräilykortit. Joo. Ehdottomasti. Sinä minä Regina. Kirjikset. Anteeksi, mitkä? Kirjis. Eli siis se oli siis tämmönen kirjevihko. Systeemi. Meilläkin ollut noita, mutta meillä käytettiin ehkä jotain eri nimeä. No meillä oli kirjis, oli joo. No, ekat nokialaiset, matopeleineen. Joo. Nyt on erilaiset matopelit. Pakko oli päästä sanoa Andre. Kyllä, me ei matopelit tietää. Näitä kyllä, että ette tiedä. No ei onneksi hirveen. No niin, ja mennään eteenpäin. Joo. Muistatteko kuinka coolia oli, kun sai ensimmäisen kannettavan CD-soittimen? Mie en Muistan. koskaan saanut. Enkä kyllä saanut sitä niinku siis siis kasettinauhuri. Siis se kanne. Walkmania. Siis se, mihin tuli kasetti Se sisään. kasetti, joo. Joo. Sony Walkman. Niin, Oli en ensin oli se kasetti. Niin, en saanut sitäkään. No ei voi ei. Mutta onneksi oot nyt saanut sitten kivoja leluja vanhempana. Hei, hiljaa. Kaikille tarvii paljon. Tai no me on vissiin paljastanut. Joo. Ei ole ehkä enää hirveästi mitään salailtavaa, me luulen. Niin, mekin. Joo. Muistatteko, kun käytiin videovuokraamossa? No todellakin muistan. Joo. Filmtownit ja makuunit ja...
Sitten oli jossain ruokakaupoissakin oli joku saattoi olla vuokraus yli. Joo, ja... Tai kirjastosta käytiin lainaamassa. Joo. Joo. Kirjasto oli ehkä se yleisin siihen aikaan. Ja ehkä 90-luvulla oliko kotipizzakin ehkä aika kova juttu. Saattaa olla. Ajatelkaa nykyään lapsia, kuinka köyhä elämää, kun ei pääse videovuokraamaan. Valitsee sitten elokuvaa. Nyt vaan lärätään omalla. Puhelimelle, että kattoisiko tätä vai kattoisiko tätä. Niin. Me on itse asiassa joskus ollut videovuokraamassa töissä. Ja muistan siis asiakaspalvelijana siellä ollessa, niin siis miehän on ihan oikeasti kontannut pienten lasten kanssa siellä lattialla ja ollut silleen, että tässä on hyvä leffa. Ja... No varmaan, kun sä oot varmaan ollut samanikäinen. Filmtownit ja makuunithan ei ole kovin kauaa ollut poissa ihan niin kuin by the way. Niin, se on kyllä ihan totta. No mutta en ole heidän palveluitaan käyttänyt Vuosikausia. 30 vuoteen. Niin, no mut itse olin vielä töissä 2010. On ne ollut vielä 2010? Ei kun 2009, on ollut, mutta siis 2009 lopetin. Joo, ei tästä itse asiassa silloin kun mä oon muuttanut Kotkaan. Silloin kun mä oon muuttanut paikkakunnalle, niin täällä oli vielä. Niin, samoin. Ja siitä on nyt, se oli 2012. Joo. Niin se siis vaan hämärtyy jotenkin. Niin, ei siis 2017kin vielä oli. Joo. Hyvin paljon mahdollista. Mun mielestä myös Ysärille kuuluu kokispukki. Aika voimakkaasti. No joo, kieltämättä. Mitäs muikistelet? No, anna tulla. Mikä pukki sulle nyt tuli mieleen? Ei kun tätä Empun pukkijuttuja mietin vaan. Kiva, että sä mietit mun pukkijuttuja. Ei hätää. Kaikki on hyvin. Ihana seurata tätä teidän keskustelua tässä teidän pukeista. Ei ole Linnis mitään hätää. Kaikki on hyvin. Siis se ilme tulee, kun mä meinaan sanoa jotain, mutta sitten mä tajuun, että mä en voi sanoa sitä. Mutta sitten rupeatte kyselemään, että mun on pakko sanoa jotain. Onks meillä jotain suodattimia täällä vai? Toisilla meistä on. Onneksi on kaikki. No onneksi. Kaikki. Niin, kalat pulputtaa kaiken pialle. Niin, kyllä. Puli. Tarrakirjat. Joo. Hei nää Hei, mitä välillä? käsi, siis ei kun nää paperinuket. Joo, paperinuket, joo. Joo. Mitä? Muistatteko, kun tuli kauniit ja rohkeat paperinuket jonkun Apulehdessä. Joo. En. Muistan. Mulla oli paljon paperinukkeja. Ja niille oli erilaisia vaatteita. Joo. Mut ne oli niin hienot ja kauniit ja rohkeat. Siellä oli Ritke Vorresta ja kaikki. Perhana Ritke. Jokaisen suomalaisen märkä uni. Oliks teillä sellaisia? Siis silloin Ysärillä. Kerro vaan, Linnis. Jatka, please. Ja ehkä naisen. Sieltä sen suomalaisen naisen. Varmaan miehenkin. No niin, mennään nyt eteenpäin. Mä en mä taaksepäinkään pääse. Olisiko hauska? Kyllä ainakin meitä naurattiin. No se ei paljon vaadi. Mutta Sattuu jo, jatketaan. suolasin just itteeni tuossa. Niin, joo, kyllä. Noniin. Niitä vihkoja, missä oli kiiltokuvia ja sitten niitä kierrätettiin kavereille. Kaikki kai kirjoitti sinne jotain runoja tai jotain. Niin ja kiiltokuvat. Ystävänikirja. Mutta en minä muista tollasta, että meillä olisi ollut mitään tommoista, että siellä on jotain kieltokuvia. Meillä oli itse laitettiin niitä kiiltokuvia vielä 1 tai 2 sivulle, riippuu vähän minkä kokoinen Joo. oli ja muuta. Ja sit kaikki kaverit saivat sieltä sellaisen kiiltokuvan, mistä tykkäsi kirjoittaa siihen jonkun runon tai jonkun niinku Mun sulle. kiiltokuvat Ja oli kyllä se. Mulla on vieläkin tallessa, Siis mikä ala. ne kiiltokuvat, mitä mulla on ollut, niin ne on ollut kyllä sen verran pieniä, että ei niihin kyllä paljon kirjoiteltu. Tai no osa. Kiiltokuviin kirjoitettu, vaan ne liimattiin siihen vihkon sivulle ja siihen viereen kirjoitettiin. Ai joo. Mulla oli siis ihan kiiltokuvia, että jos
niinku, en itse asiassa tiedä, että mistä ne edes tuli. Oliko ne kirjekavereet? Oli. Siis ihan sellaisia jotain... Niin, jostain Heppahullusta Joo, esimerkiksi. jostain tollasesta. Joo, oli. Sitten kirjoiteltiin. Oli joku, joo. Joo. Ja sitten aina kirjeiden välissä lähetettiin jotain tarroja tai... Joo. Muistatteko niitä pikkuvihkoja, missä oli aina semmoinen haalea kuva niin kuin aina siinä sivulla? Joo. Niitä sellaisia tällaisia ihan pieniä vihkoja. Joo. Koska saattoi vähän tuoksukin Joo. Niin niitä sivuja läheteltiin, sit niitä keräiltiin, niitä sivuja, erilaisia. No en oo kyllä kerännyt. En minäkään kyllä keräillyt, mutta mulla oli semmosia Kyllä mulla oli vihkoja. ihan oikeet keräilyharrastuksia. Ai niin kuin pullo. Ai, niin, tai postimerkit. Mistä te tiesitte? No koska kaikki me ollaan tehty sitä. No hakkasitteko te niitä pullonkorkkeja sitten naulaan sellaiseen pummalaseen? Siinä oli kaikki hienot rivissä. No ei, noin pitkälti sit ei oo viety. Ei. Tylsää. Mut minusta oli tosi siistiä, koska mun yksi kaveri keräili perhosia. Ja sit niitä laitettiin neulankaa sinne. Mun voi Linnikselle tulee itku, kun se miettii perhosraukkoja. Mut perhoset on nää kauniit. Niin, ne oli hienoja myös sellaisia asioissa. Anteeksi. No mutta hei, siitä on varmaan tullut joku perhostieteilijä ison. Joo. Poika- ja tyttöbändit. XL5, Spice Girls. Backstreet Boys, NSYNC. Just mä kysyä, että oliko se Westlife. Ysäri. Five. Sitten oli, mikä se oli? Stepsi. Joku semmonen. Joo, oli. Meinasin ruveta laulamaan, mutta en Muistatteko te Soapin? Oliko se 90-luvulla? Joo. Agua. Datesit ja kaikki tämmöset. Maskara. Joo. Taikapeili. Joo. Joo. Movetron. Vaikkei se nyt Kätkät. mikään tyttöbändi ollutkaan. Niin, ja joo. Taikapeili ja kätkät. Miksi mä en liitä ne yhteen jostain? Maskara, No, sanottiinko se? Sanoin just äsken. Taas moi kuunnella. Hei, maskarasta tuli mieleen sininen ritsiväri. Ai niin joo, se oli. Mutta toisaalta Se jo. oli so cool. Ei ikinä. On. Äitin vanha sininen ritsiväri. Ei meillä tuolla sivistyksen parissa. Missä sivistyksessä sinä olet ollut? Niin no. Mitäs teillä olikaan vanhoja taloja silleen? Häh? Niin. Niin. Sanoit se kaloi vai taloi? Siellä varmaan vanhoja kaloikin aivan. Eikö tää nyt ole ennemminkin tunnettu nyt silakkamarkkinoista? Helvetti. Ei sun yksin. Hei! Se on ihan kutsal, se ei nyt ymmärrä yhtään mistä puhutaan. Kelataanko takaisin tänne Ysäri-lapsuuteen nyt? Yritetään parhaamme. Joo. Noniin. No, jos puhutaan lapsuudesta 90-luvulla, niin meidän nyt on ehkä pakko puhua sellaisesta asiasta kuin lama. Mut joo, kyllä. Mun on nyt pakko myöntää, että kun mä lähdin miettimään tätä aihetta, kirjoittaa ylös tätä aihetta, niin tää tuntui tosi pahalta lukea näitä asioita, koska siis siinä kohtaa mä tajusin, tai mä oon tiennyt aina, että mä oon elänyt tällaisessa lintukodossa. Joo. Mä oon elänyt sellaisessa siis mä oon ollut niin onnekas, että mä oon elänyt sellaisessa onnellisuuskuplassa, missä ei oo, siis Missä ei oo ehkä puhuttu siitä. ei meille lapsille näytetty mitään lamaa. Joo. Ei se näkynyt niinku meille ollenkaan, vaikka se ehkä vanhemmille. Niin olikin varmasti Niin, vaikeeta. niin että sit kun luin, tällainen kirja kuin Laman lapset. Joo. En lukenut sitä kirjaa, mutta luin lehtijutun, mikä siitä oli tehty. Joo. Niin, siis kaikki tällaiset, mitä rupesi löytymään, huumeruiskui koulun pihasta, kierrätetyt ikivanhat koulukirjat. Sitten kun kavereilla oli hulppeita koteja, jotka sitten vaihdettiinkin pienempiin
kun vanhemmat jäi työttömäksi tai pakotettiin alanvaihtoon. Talousahdinko ajoi juomaa ihmisiä. Joo. Lapset alkoi varastelemaan kaupoista. Tapahtui mystinen markan kellutus, Joo. joka ei ehkä aukea kaikille vieläkään. Joo. Ja sitten se sellainen, kun 80-luvulla oli ollut niin kuin nousukausi. Oli ostettu niitä isoja taloja, matkoja, merkkivaatteita, maastureita. Veneet. Autoja. Mökkejä. Niin sit kun tuli lama ja markka devalvoitu, onko se oikea sana? Joo. Joo. Niin ilmapiiri muuttui kylmäksi, koska ei ollut enää sitä uskoa siihen tulevaan, kun ne kaikki unelmat oli särkynyt. Ja eikö avioerothan meni kans ihan? Joo. Ja siis Lama oli omat niinku vanhemmat. Niin. märkä rätti Kaikkien. kasvoille. Niin. Optimistinen ilmapiiri oli saanut yksilöt ja yritykset velkaantumaan. Ja kaikki niinku hajosi. No, muistetaan me kaikki Metsolat. Joo. Joo. Siinähän Niin, siinähän sitä eletään just. Niin. Ja vaikka se pahin lama oli vuodet 90-93, ne vaikutukset jatkuu ihan tosi pitkälle. Ja siis väitän, että ne tietyllä tavalla näkyy nykypäivänäkin. Totta kai ne näkyy, jos ei Siis- muuta, niin kuin meidän sukupolven käytöksessä. Just Niin. oli sanomassa, että kuinka paljon te näette tai koette, että se lamavuosina kasvaminen määrittää teidän suhdetta esimerkiksi rahaa. Se on varmaan tietyllä tapaa vääristänyt sen. Ehkä. En mä tiedä, onko se vääristänyt, mutta... Tai aina, muistan siis aina, ihan aina on ollut tää, no kun ei ole rahaa. Niin, no siis Se ajatus siitä ja se että vaikka oiskin, niin se ajatus aina siitä, että ei oo rahaa. Sitä ei ole koskaan tarpeeksi. Joo, ja Eikä se ikinä riitä. Joo, ja sitten, mutta sitten se taas semmoinen positiivinen puoli on se, että on oppinut tulee vähemmälläkin toimeen. Joo, kyllä. Että ei tarvii ylellisyyksiä, vaan voi olla onnellinen ja tyytyväinen olemisensa pienemmälläkin. No, mutta eihän meillä ole vaihtoehtoa. Siis siinä mielessä, että sillä Niin, mutta se ei taas... tulotasolla pitää tulla toimeen. Joo, mutta toisaalta taas se ei tee meitä onnettomaksi. No ei. Niin. Mut se, että Kun esimerkiksi... taas se, että jos joku tippuu sieltä ylellisyydestä alas, niin kuin esimerkiksi nyt tässä elämäntilanteessa, mikä Suomessakin on, niin se saattaa romahduttaa aika paljon niin kuin mentaalihealthista puolta. Ja... Nyt menee kyllä talouspolitiikan puolelle. Niin taitaa mennä. Mutta toisaalta tää oli lamasta keskustelu. Niin, kyllä. Niin. Kun sitten taas, että laman lapsena jos ollaan, niin ollaan totuttu siihen, että talous saattaa vähän heitellä. Tää ei ole ihan eka kerta. Ei oo eka kerta, kun pitää syödä makaroni. Mut sen haluan vielä sanoa, että olen kiitollinen omille vanhemmilleni siitä, että Niin, että on pystynyt pitää sen. niin. Lapsen ei ole tarvinnut Niin. stressata siis siitä. Niin. Meidän iskä teki 2 työtä ja keräsi vielä syksyn mustikoita. Ja, Että myös saatiin kaikki, niin, että kaikki oli. mitä edes osattu pyytää. Kyllä. En voi olla kuin kiitollinen. Mut mitäs työ leikitte Ysärillä? Kirkkistä. Me käytiin aina naapurin omenavarkassa ja itse asiassa vietiin kyllä kaalitkin pellolta. Se oli se mamma. Joo. Naapurin lasten kanssa kytättiin, että koska mummo häviää naapurin tai siinä omalta pihaltansa ja sit me juostiin sinne viemään sen kaalitkin pellolta. se jotain vanhukselta vielä. Se oli kuule. Herran Jumala! No mut se oli sukupolvien perinne silloin. Mun iskäkin ja vaarikin oli käynyt samalla pihalla varkassa. Omenavarkaissa ja marjavarkaissa. No mut se oli. Siitä oli 10 tikkua lautaa. Joo. Ja sit kiipeiltiin puissa.
Minä on ainakin, siis niin monessa puussa kun minä on kiipeillyt silloin pentuna, niin voi herralletta sentään. En mie lapsena. Et Minä olen vasta aikuisena tutustunut näihin parruihin. Siis nyt en puhunut kaadetuista puista, vaan ihan pystyssä olevista puista. 10 tikku. Sitten oli hei valopiilo. Ei minä yritän jatkaa tätä keskustelua. Valopiilo. Siis Ei sitä nakkipiilo. Mistä reiästä valo tulee? Miten sä lähti ajakselle? no niin lähti. Se hajos. Eli rikki. Väri. Särki. Muistatteko väri? Joo, ja peili. Niin. Joo. Almost sama peli, mutta ei kuitenkaan. Se hajos. Joo. Henri Joo. Kolme Linniksen. Sait se itses kasaan jo. Sain. Hyvin sainkin. Voi. Joo, kyllä. Semmosta. Oliks Kiko. Mutta oletteko te koskaan miettinyt, että miten paljon eroa niin kuin nykylapsuus siitä, että mitä meillä on ollut? Joo, paljonkin. Mutta oliks ne asiat loppupeleissä, kun aina sanotaan, että ennen kaikki oli niin paljon paremmin, niin oliks ne? Kom saa. Mä väittäisin, että on puolensa ja puolensa. Niin. No ainakin me ollaan opittu niin kuin olemaan itsenäisiä jo, ja niin kuin, siis nuoresta iästä lähtien sitä, että jos ollaan sovittu jotain, että kotiin tullaan tähän aikaan, niin ei niistä kotiintuloajasta paljon luisuttu silloin. Tai sitten, jos luisuttiin, niin siitä oli aina sanktiot. Tuhmat tytöt ehkä luisu. En yhtään ymmärrä, mistä puhut. Koska siihen aikaan ei kuitenkaan ollut niitä kännyköitä. No ei ollutkaan. Niin, siihen... Niin, pystyy vaan jättää tulematta. Niin, no itse asiassa on se iskäkin tainnut joskus soittaa mulle poliisit perään, kun me on vähän lähtenyt kolmipyöräisellä polkemaan pitkin kyliä. Minä kyllä muistan elämästä sen. Mut on ensimmäisen kerran haettu poliisikyyvillä jo varmaan 4-5-vuotiaana. Mut oli se myös noloa, kun äiskä kiljusi kotiovelta, että saatana kotiin. Niin, että no emppu vaan. Niin. Emppu perhana kotiin jos sieltä. Oi. Mut muistatteko kun huuettiin aina, että äiti tuu ikkunaan, täällä huutaa häki. Eikö toi on sit mainoksesta? Ei kun ihan oikein, silloin kun mullakin äiti asui PK-seudulla, niin aina pihalla huuettiin äiti tuu ikkunaan, täällä huutaa häki. No itse asiassa en oo kyllä ollut huutamassa, kun on asuttu rivitalossa, niin ei. Sama. Ei oo niin. En oo sitä. koskaan huutanut. Kyllä äiti kun on hoitanut sen huutamisen. Niin. Tai sitten sieltä ikkunasta on huuettu, näyttää sieltä! Sitten siellä on kaikki buksut pihalla silleen, että kenenkään mutsi se nyt oli kun huusi. Mut siitä se ehkä tulee tää munkin ääni. Että kun Niin, on hyvin huuettu. on opetettu huutamaan jo pennusta asti. Mä olin niin hirveä kakara, että jos mä en saanut mitä mä halusin, niin kun ne ikkunat oli auki, niin mähän huusin siellä sisällä, että äiti älä lyö. Vaikka Jumala! Äiti, nyt saakeli suus kiinni. Ja se on kiljumaan, ei, älä lyö. Niin. Se on ihan kaamea ollut. Niin. Ollut nimenomaan menneessä aikavuodessa. Miksi sä käytät mennyttä aikamuotoa? Siis mie koen itteni nyt niin kiltis lapseksi, että... Kenet poliisit on hakenut meille? Mie lähdin vaan moikkaan naapuria. Niin sain kuitenkin vaan tukkapöllyä. Siitä tuli vahva päänahka. No mut okei, sitten mitäköhän me oli varmaan 6-7, kun me potkin ikkunan omasta huoneestani rikki, kun en saanut tahtoni läpi. Ai niin, ja sit toi oli paha, mitä mä...
Siinä vaiheessa mä sitten juoksin sängyn alle piiloon, kun meni ikkuna rikki ja iskä tulee katsoa, että mitäs täällä tapahtuu. Oi hyvä. Ei saanut edes selkääni, ainakaan muistaakseni. Ne sain aina vaan tukkapölyä. Kaikki muu oli pelkkää uhkailua äitin puolet. Mä en saanut... Iskä aina sanoo, että joo, että tainnut muutama selkäsauna jäätä saamatta. No, voi olla ihan paikkansa pitävä. Mie joudun aina hakemaan Koivuniemen herran, mutta ei sillä koskaan läimitty. Niin. Se oli tarpeeksi paha, että se joutui hakemaan sieltä mettän reunasta. Mut tiedättekö mikä mulla on myös vahvana ysäriltä jäänyt mieleen? Kerro toki. Muistatteko ne kammottavat kilpikonnakaulukset? Semmonen puolipoolo. En suostunut koskaan laittaa. Minäkin aina yritin pistää hanttiin, mutta se ei vissiin oikein aina onnistu. Siis kaulurit. Ei, kun puolipoolo. Siis paita, missä tuli tähän puoleen kaulaan. Ei. Siis mähän en nykypäivänäkään pysty pitämään teepaitojakaan, kun nekin tulee liian ylös, niin ei. Ahistaa. Mulla oli myös sukkahousuohjelma lapsena. No ne ei onneksi tullut kaulaan asti. Tulee, jos vetää yläpäästä. Vetämistä vetää, mutta siirrytäänkö teknologiaan? Toki, en ymmärrä siitä kyllä yhtään. No niin. No mut kyllä sä muistat Ysärillä Nintendot, Sega. Donkey Kongi. Joo. Super Mario. Oli muitakin pelejä kuin pelkkä Donkey Kongi. Onks teille tullut pöytätietokoneet, muistatteko koskaan? Se on ollut pitkään Meillä taisi olla 2000-luvun. 2000-luvun alussa mun mielestä. Meillä kyllä- Ysärillä 99-2000 varmaan. Meidän ensimmäinen oli joku tyyli iskän töistä, kun vaihdettiin jotain koneita Joo. niin Ysärillä. Joo. Semmonen oikein vanha. Joo. Vai olisiko ollut Nintendo 98? Ei kun siis Windows 98, kun tuli Nintendo. Mie en tiedä siihen Nintendo. No saattoi olla Windows 98, kun tuli meille. Eli varmaan joskus 99 on varmaan tullut. 98 on tullut eikä tietokone. Muistatteko te niitä tulostimia, missä oli sitä hemmetin ohutta paperia, missä oli ne reijät siellä reunoissa ja ne, mitkä piti repästä ne arkit Joo. irti toisistaan. Joo. Ja se tulostaminen kuulosti hirveältä ja kesti ihan törkeen kauan. Joo. Kyllä. Eikö ne ollut fakseja samalla? Saattoi olla. Joo. Mun mielestä ne oli fakseja vielä samalla. Oli varmaan. Muistatteko sen internetin yhdistämisäänen? Muistan. Sitä ei unohda ikinä. Joo. Mut nyt jos mietitään nyt nimenomaan tätä meidän lapsuutta versus nykyään lapsuutta. Meidän lapsuudessa, jos haluttiin pelata kaverin kanssa, niin se oli mentävä niinku Kaverin luo. se oli niinku samaan tilaan. Niin, se oli co-oppina sohvalla. Niin. Ei ole mahdollista. Suurin osa peleistä on tänä päivänä semmosia, että se ei olisi mahdollista. Niin, että sä laitat luurit korvaan ja mikin. Niin. Elikkä siis netissä pelaat. Niin. Se on ainut mahdollisuus enää. Niin. Ei ole niinku nyt, siis Tekkenihän oli ihan, toki sitä pelasin ehkä vähän Ysärin jälkeen, mutta. No mut kuitenkin, ei kerrota pikkujuttuihin. Ja sitähän oli pakko pelata kaverin kanssa ja mielellään mahdollisimman isossa tilassa tai ainakin kaikki vaasit. Niin sivu. siis pelasitko niinku itselläsi? No lähes siis ei, istuenhan ei voinut Tekkeniä pelata. Et siinä kyllä potkittiin ja lyötiin samaa tahtiin kuin mitä siellä telkkarissa. Okei, kuulostaa hyvältä. Mielenkiintoinen ratkaisu. Tekkeni on vähän ikävä. Mut sit Hei. Tekkenhän löytyi myöskin sit tommo... Huuko! Joo, Hugo oli kans, kyllä. Ei oo montaa kuule viikkoa, kun on kattonut Hugoa YouTubesta. Mie yritin löytää Huukoa mun tietokoneelle. Mut mie en löytänyt oikeeta Huukoa. Yritin tehdä kaikkeni, mut mie sain vaan jotain saksalaisia Huukoja. Mut etitkö Hugo Peikkoa? Etin. Huuko-peliä. Tiedättekö minkä maalainen Hugo on? En kyllä tiedä. Mistä Huukoa? Saksalaisia löytyy ainakin pirusti. Tanskalainen. Ai niin olikin, joo. Toijala, jos persaukset kestää. Ai. Ysärillä oli myös Jyrki. Niin oli. Mä oon ollut joskus Jyrkin katsomassa kuvauksia. Sen nauhoituksen. Joo. No. Muistatteko mikä tuli Jyrkin jälkeen aina? Eh. Marienhof. Ai niin joo.
Kummankin. Joo niin, joo. Joo, niin tuli Marienhof tuli. Ja 90-luku oli saksalaisten poliisisarjojen kulta-aikaa. Poliisikoira Rex. Mikä se on? Vanha kettu? Mikä Kettu, pelkkä kettu, eikö se ole? Niin. Joku samoin. Ja sit oli näitä jotain brittiläisiä No poliisisarjat tuli mun mielestä 90-luvulla. Joo. Ja sit tuli vissiin ensimmäinen reality-poliisisarja myöskin. Ja salkkarit alkoi Ysärillä. Ai salkkarit vai? 99. Älkää hei, kauheeta. Hyi. Rouva Puustinen kuoli silloin. Niin aivan. Tyyne Puustinen. Kuinka voitte muistaa tollasia juttuja? Me niinku... No ei. se on, kato, mä muistan kaiken turhan, mutta ei se mitä tapahtui eilen. No mut ei. Siellä on ollut Me voi mitään. muistella eilistä sitten 25 vuoden päästä. Niin. No, mut vähän sama kuin noissa peleissä, niin leffat. Ennen sä menit kavereitten kanssa sinne leffavuokraamoon, vuokrasit sen leffan, menitte jollekin katsomaan sen yhdessä. Nykyään sä avaat jonkun Netflixin tai vastaavan, valkkaat leffan, katot, meet someen kirjoittaa siitä. Niin. Joo. Niinhän sitä tehdään. Tai sitten etsitään netistä leffa ja etsitään suoratoistopalvelu, minkä kautta sen saa katsottua. Niin. Aika hurjaa. Joo. Ennen joutui tekemään töitä, että sai viihdykettä. Nykyään ei. No tähän liittyen itse asiassa, kun mietin tätä jaksoa tuosta aikaisemmin, kävi mielessä, että hitsiläinen. Että jos olisi ollut älykännykät jo silloin, kun itse opiskeli, olisi ollut Tinderit ja muut, niin olisi voinut olla opiskeluaika vähän erilainen. No ehkä me ollaan ihan onnekkaita, ettei meidän aikana ollut. No, mä ajattelin, että sä oot onnekas, ettei mun aikana ollut. Mut sit myöskin, kun jos mennään pikkasen eteenpäin, kun sit alkoi tulla chatteja, sit kun ne tietokoneet rupes niinku yleistyä jokaisessa kodissa, niin sehän oli sitä. Siis ne kaikki sellaiset, että Hiikkakone ja Irkkauli. joo, ja kaikki just Kiss-FM:n chatit ja Joo, kirjaston koneelle mentiin Kiss-FM:n chattiin. joo, ja sen ja tän ikäinen tyttö sitä ja tätä ja tuolta ja tästä ja tu juttelee tai jotain tämmöisiä juttuja. Etsi seuraa. Joo. Sit sä, no joo. Joo. Ei. Ei. Ne on jotenkin, ne on niin alkaa tuntua, tiettäkö, kauhean kaukaisilta ne jutut jo. Joo. Niin, että nykyään kun mietitään, että kun lapsilla on kännykät, nuorilla tytöillä on kännykät, herran jumala, nehän voi olla siellä missä tahansa, no kun miettii mitä, Niin, no mitä teet itse? Niin. Me on ollut 13-vuotiaan ensimmäisen kerran röökihuules jossain. Me oli 9. Minähän aloitin vasta 18-vuotiaana. Niin varmasti, ja lehmät lentää. Meidän siveyden sipuli just niin. Se siitä anaalista aina mainitsi. Siitä puhemista puhuta. No se on huomattu. Kukas siitä on hiljaa? Noniin, ei me oltiin Ysärissa. Niin, voi se anaalikin olla Ysäriltäkin, mutta... Ai. Meillä ei ole toivottavasti Ysärin aikaisista anaaleista mitään tietoa. Hope so. Saadaanko me kasattua itse? Ei. Ai. Vieläkö haluatte palata Ysärille vai? No sen verran. Niin, kerro. Annetaan olla. Ei. Oliko sulla siinä joku juttu? Ei oo enää mitään juttua. En mä jaksa.
Hei, Kimppapissa kiittää. Kiittää ja kuittaa. Hei, toivottavasti saitte kauniit muistot lapsuudesta.